Representing Finland, Juha Ruponen. 156 pelaajaa lähti torstaina Vierumäen Cook-kentälle taistelemaan golfkauden kovatasoisimman Suomessa pelattavan turnauksen Finnish Challengein mestaruudesta. Aamuyön sade viivästytti pelin alkua tunnilla, mutta kun kentälle lopulta päästiin, olivat niin pelaajat kuin väylätkin hienossa iskussa. Ranskalaispelaajilta osattiin odottaa kovaa kontribuutiota kisan kärkitaistoon. Yhdeksi turnauksen ennakkosuosikeista laskettu Romain Kask kiersikin kentän 5 alle paarin, mutta päivän tyystin ilman bogeja selvittänyt maanmies Jérôme Lando Casanova pisti vielä paremmaksi ja sivusi 65 lyönnin kierroksellaan Cookin kenttäennätystä. Casanova on kintereillä avauspäivän jälkeen ovat 66 lyönnillä kentän selvittäneet Saksan Marcel Schneider, Skotlannin Scott Henry ja Tanskan Benjamin Pocke. I had one bogey, which you're going to have to expect that when it's windy like it is. But no, I really played well. 6 under was good. I felt like I could have been a few better, but I'm really happy with 6 under. That was perfect. Hit it really nicely and put it okay. I just enjoyed it. Playing partners were very friendly and just had a good time. It was really cool and nice course, so it can't be better. Tanskalaisista hyvässä nosteessa oli myös Daniel Lökke, jonka haaveet kärkipaikasta katosivat kuitenkin jonnekin tänne, kauas 15 greenin taakse. 27 kisaan lähteneestä suomalaisista tyylikkäimmin avauspäivän klaarasi 5 alle pelannut Peter Erofejev. Hyvä päivä oli tänään ennen kaikkea. Tuuli teki tepposia jonkun verran, että se pyöri tuolla ja voimistui yhtäkkiä ja loppui yhtäkkiä. Että oli haastavaa pelata ja sen takia arvostan kyllä, että pelasin 5 alle. Tosin olisi kyllä vielä hyviä seivauksia, mutta sitten taas tuli muutama lapsus, mutta tästä on hyvä jatkaa, niin hyvä aloitus. Kelpo iskuasemista perjantaihin lähtee myös Tapio Pulkkanen, -3. No, pallonlyönti tuntui ihan hyvältä tänään, että varsinkin draivaaminen oli tosi hyvää ja puttaaminen oli vähän tahmeita, että ei oikein tuossa lopussa saanut yhtään sisälle. Vähän rupesi tuuleekin tuossa takaysillä, että ei oikein saanut loppuun menee niin kuin olisi toivottu. Vierumäellä seurataan tarkalla silmällä myös Suomi-golfin suurrupauksen 17-vuotiaan Oliver Lindelin edesottamuksia. Hänen kisansa kuitenkin lähti väärille raiteille heti avaustiiltä. Finnish Challengein toiseen kisapäivään lähdetään siis ranskalaiskomennossa. Kaiken kaikkiaan 14 pelaajaa kiersi avauspäivän vähintään 5 alle. Ruotsalaispelaajia jaetulla vitossijalla on 3 ja 2 lyönnin päässä kärjestä vaanii siis myös Peter Erofejev. Kilpailun 6 amatööripelaajasta korkeimmalla torstain jälkeen on Kim Koivu. Kalle Samojan upea alku birdie, par, eagle, birdie taittui lopulta kokonaistulokseksi 2 alle. Ensimmäisen päivän jälkeen kilpailun katti on -2 ja tällä hetkellä sen paremmalla puolella on 6 suomalaista.